paakari, pitkon vääntäjä, pitkon vääntäjä, pitkon vääntäjä. Minä olen paakari, pitkon vääntäjä, korvapuusti hommat ne hoidellaan. Lempityö on se, kun minä leivon naisia, leivon naisia paistaa saan. Ja minä korvapuustin uhallakin leivon naisia aina vaan. Paakarit on kovia poikia. Ne alustaa asiat huolellisesti. Paakarit on myös sopuisaa sakkia. Niillä ei ole muuta kinaa kuin taikinaa. Ja päämäärä niiden elämässä on suuri, se on setsuuri. Minä olen laulaja, laulun laatija, laulun laatija, laulun laatija. Minä olen laulaja, laulun laatija, toisetkin totuttelen sävelmiin. Leipätyöni lomassa mä leivon lauluja, leivon lauluja murheisiin. Ja ihan aina ne ei muistuta leivon lauluja, eihän niin. Paakarit ei koskaan vaivaa muita ihmisiä, ne vaivaa taikinaa. Ja toisten suut ne saa vehnäselle. Paakari hommissa on erikoisesti varottava, ettei mene jauhot suuhun ja ettei hiiva nouse päähän. Minä olen paakari, pitkon vääntäjä, pitkon vääntäjä, pitkon vääntäjä. Minä olen paakari, pitkon vääntäjä, korvapuusti hommat ne hoidellaan, korvapuusti hommat ne hoidellaan.